No mulla on aika tavallinen, perussuomalainen bisnesenkelitausta. Eli mä oon tehnyt paljon töitä ja ollut yrittäjänä ja tehnyt exitiä ja tullut rahaa. Ja mun mielestä jokainen, joka tekee exitin, niin hänellä on oikeus, mutta myös velvollisuus auttaa muita aloittavia yrittäjiä. Ja sillä tiellä ollaan, että voisikohan 20 sijoitusta tällä hetkellä. Hän päätti silloin vain 4 vuotta sitten, että mä teen todella tarkalla fokuksella sijoituksia. Ja se oli, että pitää olla SaaSia ja pitää olla kasvukykyinen ja pitää olla kansainvälistyvä ja, tai kansainvälistymisvientikykyinen. Et mä olin päättänyt, että nämä on ne mun kriteerit. Ja sitten sijoitin ihan helvetisti puhelinkoppifirmaa ensimmäisenä. Eli mä olin kuin Groucho Marx, että nämä on mun periaatteita. Jos sä et pidä niistä, niin mä luovun niistä. Eli mä täysin luovun mun periaatteista. Ja aika paljon on tullut erinäköisiä firmoja, mutta siellä on niin kuin Framer, joka tekee niin kuin puhelinkoppeja ja hiljaisia tiloja on hyvä esimerkki, mutta sitten voi olla vaikka niin kuin Mirador, joka tekee ihan erilaista, eli käytössä tietotekniikan käyttöomaisuuden hallintaa ja rekisteriä. Eli ne on niin kuin vähän monelta puolelta. Framer taisi olla ensimmäinen, tai varmaankin oli ensimmäinen. Totuuden nimissähän yleisesti ottaen parhaat sijoitukset tehdään sille, että joku siltaa sut, esittelee sut. Ja sen jälkeen, kun tämä siltaaminen oli tehty ja oli niin kuin luotu kontakti, kiitos vaan Kuitusen Mikolle, Vincentin etäradan toimitusjohtaja, mutta perustaja kumminkin. Ja hän esitteli ja hän sanoi, että tähän kannattaa lähteä mukaan. Ja sitten mä mietin, että ihan varmasti avokonttorit eivät tule häviämään ihan heti. Ja ihmiset oikeasti kärsii melusta. Ja jonkun se pitää ratkaista. Ja sitten mä arvoin, että no, otetaan riski, rakastutaan suomenruotsalaiseen. Eli otettiin riskiä ja lähdettiin Tampereelle sijoittajaksi. Mulla on itse tällä hetkellä Tampereella muitakin sijoituksia. Hieno kaupunki. Framerilla on se, että viime vuonna lisättiin, tai siis 2017 on lisätty 100 työpaikkaa. Ja kyllä ensi vuodenkin budjetissa 10 työpaikkoja. Koska firmat eivät kasva millään muulla kuin ihmisillä, hyvillä ihmisillä. Ja se niin kuin unohtuu monessa siinä prosessissa, että liiketoiminta aina perustuu ihmisiin, kaupanteko perustuu ihmisiin ja ihmisten väliseen luottamukseen, luottamus taas perustuu kommunikaatioon. Ja mikäli ei pystytä niin kuin verbaalisesti ja non-verbaalisesti rakentamaan ihmisen kanssa luottamuksellisia välejä, niin ei tapahdu sijoittamista, ei tapahdu kauppaa, ei luoda lisäarvoa. Tämän työn, vaikka tämä onkin numerobisnestä, niin kaikkein paras juttu on ihmiset. Mä oon nyt keksinyt itselleni 3 kriteeriä sijoittamiseen, siis vaimoni avustuksella. Ja ne on seuraavat, että älä ikinä sijoita yksin. Koska yksin sijoittaminen on tosi tylsää, se on ikävää, ja siitä puuttuu sosiaalinen kontakti. Ja varsinkin sitten, jos on startup-firmassa kyseessä, niin startup-firma kyseessä, niin lopputulos on se, että sä joudut aina olemaan heidän kontaktihenkilö. Mieluiten aina syndikaatissa tai jonkun muun kanssa. Et mä puhun kanssa yrittäjyydestä paljon. Ja musta on paras, että jos on niinku aloittelevia yrittäjiä, niin heillä on niinku kanssa yrittäjä, niin mieluummin 2 tai useampia ihmisiä, joita kysyä neuvoa. Koska se, jos on vain yksi henkilö, niin siltä loppujen lopuksi tulee aina siihen tilaisuuteen, että tilanteessa, että hänellä ei ole aikaa. Koska on muitakin sijoituksia ja on perhe ja on harrastuksia ja sitten vaan päivästä loppuu tunti. Mutta se, että mä en sijoita enää yksin, se on yksi asia. Toinen asia on se, että niinku, jos sijoittaisin ihan täysin pre-revenue-firmaa, jolla ei ole yhtään liikevaihtoja, joka on pelkkä ajatus, niin siinä otetaan kyllä aika iso riski. Ja on paljon hyviä ajatuksia, joista ei tulekaan sitten liikevaihtoa. Ja mun mielestä olisi niinku hyvä, että olisi edes jotain liikevaihtoa. Ja sitä voi kun 2000 euroa, niin se todistaa jo, että joku on halunnut ostaa. Ja ihmiset ei koskaan luovu rahastaan vapaaehtoisesti. Ja mikä on se 3. kriteeri? Kyllä firmassa pitää olla sijoituksen jälkeen kassarahaa vähintään esimerkiksi 18 kuukaudeksi. Että mikäli firma ei ole 18 kuukaudeksi rahana, niin se ei oikeastaan tee muuta kuin etsiä uusia kierroksia, uusia sijoittajia. Se ei keskity asiakkaisiin, ei keskity lisäarvoa. Se vaan miettii, että mistä mä saan jonkun hullun, joka sijoittaa tähän, että mä voin tehdä tätä työtä huomenna. Eli 3. Muiden kanssa mieluiten vähän liikevaihtoa. Ja sitten 3. toi, että pitäisi olla 12 kuukauden kanssa. Mielestäni niin se, että Suomi on muodostunut advisor-kulttuuri ja Suomi on sijoittunut enkelisijoittamisen kulttuuri, niin se parantaa näitä startuppeja laatua.
Että tiedetään, mitä odotetaan, osataan kertoa, että minkä arvonisena tätä firmaa pidetään. Osataan kertoa, että me nyt halutaan tähän 200 000 euroa rahaa, ja osataan kertoa, että aiomme käyttää rahan seuraaviin kohteisiin. Ja sitten se on oikeastaan kiinni. Että mun mielestä joku kertoo mulle, että niin kun haluaa sijoituksen, niin mä haluan tietää, että mikä on se lisäarvo, mikä te luotte, tai millä tavalla te teette maailmasta paremman paikan. Jos mä oon siitä samaa mieltä, sitten keskustellaan, okay, että minkä arvosena te näette tämän yrityksen tai yritysaiheen tällä hetkellä. Ja sitten keskustellaan siitä, että kuinka paljon rahaa tarvitaan siihen ja mihin se raha sijoitetaan. Tämä on ihan hirvittävän helppoa bisnestä. Se on vähän niin kuin rulettia pelaa, niin kuin lasket todennäköisyyksiä. Jörg Donner sanoi, että lukeminen kannattaa aina. Ja enkelisijoittaja sanoi, että sijoittaminen kannattaa aina. Mutta se, että jos saat mukaan jollakin tavalla houkuteltua ihmisen, joka on jo käynyt sen tien, on käynyt siellä murheenlaaksossa, on käynyt niin kuin, huippujen tai voittojen huipulla, niin semmoinen ihminen osaa tasata sun niin kuin, oloa ja tekemistä. Ja sen mä näen startupeissa, että ne kuvittelee, että kenellekään koskaan ikinä ei ole käynyt näin surkeasti kuin mulle, vaikka että ison asiakas lähtee tai sitten se kaveri, jonka kanssa se firma perustettiin, niin päättääkin ruveta lähteä hiihtopummiksi Keski-Eurooppaan. Mitä tapahtuu joka päivä. Ja se on niin meistä enkelisijoittajista, meidän enkelisijoittajien suurin lisäarvo. Me tiedetään, että ne ihmeelliset ja vaikeat tapahtumat, mikä tapahtuu, ei ole ainutkertaisia. Ihan jokaiselle käy niin. Enkeleille, meille kanssa enkeleille, mä annan semmoisia terveisiä, että yritetään tehdä tätä yhdessä. Yksin tekemisessä siitä tulee puurtamista, se on pitkän matkan juoksua tai hiihtoa. Pimeätä, kylmää, surkeata, märkää. Mutta kun teet jonkun toisen kanssa, niin joku muu jakaa sitä taakkaa. Ja mun mielestä se, että ollaan kanssayrittäjä, niin se on myös sille sijoituskohteelle on etu, että on niin kuin kaksi tai jopa useampi enkelisijoittaja, jotka antaa neuvoja. Tasalta painottaa päivittäistä tekemistä, auttaa silloin kun tarvii. Kun leijutaan liian ylös, niin otetaan jalasta kiinni. Ja kun ollaan kuopan pohjalla, niin kaksi kaveria tulee nostaa kainaloista pystyyn ja sanoo, että hei, näin on käynyt ennenkin, näin on käynyt muillekin, sä pystytään, jatketaan eteenpäin. Et kyllä niin kuin sijoittaminen on numeropeliä, mutta viime kädessä on yhdessä tekemistä. Juise Leskinen aikoinaan sanoi todella hyvin, että se on naapurin vika, jos pitää itteensä kehua. Ja mun mielestä aina se, että oma porukka palkitsee, niin se tarkoittaa sitä, että yleensä palkitseminen on tehty järkevin peruste ja ymmärretäänkin jotakin siitä palkitsemisen palkittavan tekemisestä tai toimialasta. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi niin Valintaraatio on tehnyt aivan erinomaisen valinnan.